Missä vitus mä oon? Mitä saatana? Ei helvetti. Mä oon ihan vitun eksyks. Mitäs? Ei vittu. Missä se mökki on? Oi saatana. Ei. Missä? Mikä tuolla? Mitä? Hei! Hei! Vähän joulumieltä! Mitä vittua? Otetaan pienet tähän hätään! Ei jumalauta! Hyvää joulua! Hyvää joulua! Tosi hyvä! Nyt tuli hyvä joulumieli. Nyt voi jatkaa. Nyt on hyvä meisinki. Nyt lähdetään Nyt tästä. lähdetään. Missä se mökki on? Siellä. Okei.